Necorok on Tiny Hawk ja Bizarre -yhtyeen esikoisalbumi, joka julkaistiin viime syyskuussa. Julkaisijana ja levyyhtiönä meillä on kuopiolainen Humu Records. Tätä levyä on ollut tekemässä vähän tämän meidän nelihenkisen bändin lisäksi tässä mun vieressä istuva Tuukka Tervo, joka vastaa hyvin monella osa-alueella tuosta levyn lopputuloksesta. Sitten mukana oli Niko Votkin, jonka kanssa mä oon tehnyt yhteistyössä pari biisiä tolle levylle. Ja sen lisäksi meillä oli vierailijoita Juuso Kolho ja sitten legendaarinen kitaristi Jarkka Rissanen. Ja bändistä meillä on tänään paikalla meidän rumpali Jaakko Pöyhönen. Ja mä oon Jenni ja toimin säveltäjän roolissa tässä bändissä ja solistina. Lisäksi meillä on kitaristi Markus Väisänen ja bassossa Teemu Aho. Et meitä on tällainen 8-henkinen työryhmä tämän levyn takana. Meidän musa koostuu monista elementeistä ja se on tietyllä tavalla rajatonta. Tai mä koen, että mä oon tosi vapaa siinä, että minkälaista musiikkia mä saan ja haluan tehdä. Ja mun niin kun tiivistelmä tästä on, että kyseessä on tunneilmaisua ja maisemamaalausta sähkökitaran keinoin. Mä muistan, kun mä saan Jenniltä ekoja demoja, niin tuli niin kuin mieleen vähän pelimusiikki. Ja sitten meni ehkä ajatukset just sinne ehkä Japanin suuntaan ja sitten toisaalta jonnekin niin kuin rautalanka-asiaa. Tätä levyähän oli älyttömän hauska tehdä just siksi, että sitä tehdessä niin kuin ei ollut ollenkaan selvää, että minkälainen levy tästä nyt on niin kuin oikeastaan tulossa tai mitä musiikkia tämä on. Ja sitten tuntui, että on semmoinen niin kuin vapaus sit, niin kuin tavallaan liittää tähän minkälaisia elementtejä tahansa. Et siellä kuuluu tavallaan monia vaikutteita, mutta niihin ei ole suoranaisesti välttämättä tähdätty, että tietyt elementit vaan saa aikaan semmoisen mielikuvan tai vaikutelman, mutta enemmän mulle se on semmoista niinku sanattoman maailman ja tunteen maalausta äänille. Kun mä kuulin, että meidän teos on teostopalkintoehdokkaana, se oli tosi iso yllätys ja totta kai ihan mieletön kunnia ja ilo. Ja jotenkin semmoinen kunnianosoitus tälle meidän yhteistyölle. Et sitä niin kun levyä tehdessä ei niin kun ollut mitään odotuksia, niin kun tajuaako kukaan, mistä tässä on kyse. Et se on tosi hienoa, että ihmiset on tajunnut. Mä muistan, että mä mietin ensimmäisenä, että onneksi tämä ei tapahtunut silloin, kun mä olen 15. Yeah. Koska no nytkin oli semmoinen, että okei, on jalat maassa. Tosi hienolta tuntui.